Nyt ollaan Helsinki-Vantaan lentokentällä. Tultiin just aamupalalta ja nyt otan hetki ja sitten mennään ulos. Muuten tää hotelli on ollut ihan hyvä, mutta piti yöllä ihan hirveetä ääntä, kun se alkoi viilentää meidän huonetta. Ja se kuulosti, että joku niinku koputti niinku vasten. Ja sitten kun se koputus loppui, niin se koko homma hiljeni. Me käytiin oikein jäätelöä, mutta nyt mä syön tosi vähän, koska mä olen kuvaa. Mutta tää on siis sitruuna. Tai joku lemo. Mut joo, nyt me mennään jonnekin ja sit me mennään jonnekin ja joo. Mä kyllä kerron teille sitä. Me käytiin siellä jollain, mä oon nyt tullut missä, niin sitten me käytiin sen jälkeen, me ollaan käyty syömässä. Ja sitten ostettiin tällainen jossain kaupassa joku mini shop. Mä en muista sen kaupan nimeä, mutta äsken ostettiin tällainen. Tää maksaa vaan 4 euroa. Mutta mä esittelen vielä kaikki mitä me ollaan ostettu niin myöhemmin. Nyt me ollaan tullut hotellille ja mä esittelen ostokset, koska niitä on aika paljon. Ja älkää ihmetelkö, jos tuolta kuuluu tuolta päin niin jostain. Niin jos kuuluu vähän meteliä, koska tuolla ulkona tehdään jotain. Mutta joo. Ensimmäisenä. Ja tänne hotellin ulkopuolella. Mutta joo, ensimmäisenä on tää, mä en tiedä miten nimi lausutaan, mä vaan sanon Uraka. Niin mä oon Academista, tää maksaa vaan 18,50. Tällainen popnukke, mulla on siis tällaisia yksi. Todellakin, vähän puhua. Joo. Apua, tää meni huonosti. Joo, sitten on tällainen. Tää on mä en nyt viitti ottaa tätä tässä pakkauksesta pois, koska tää on siis täällä jotenkin ihme pahvilaatikossa, että avaa sen. Niin se näkyy tuolla, mutta tätä ei voi oikein avaa kunnolla. Niin. Mut siis tää maksaa jotain yli 30, oliko 34 euroa, että tää oli aika kallis. Mut joo. Mä nopeasti vähän puhutaan tämän mukaan. Seuraavaksi sitten tuliaisjuttuja, eli tällainen. Nää on siis jotain niinku pussikoita. Nää maksaa 4 euroa kappale. Milano. Sitten tällainen. Tässä lukee Milana. Niissä kahdessa lukee Milana. Sama kuin paperimalliset. Joo, tässä lukee Milana. Tää on tällainen, että tässä on sinistä, kun toista olisi pinkkiä. Tää kuva on vähän erilainen. Toi on kai se kirkko. Mä en ole varma, onko toi kirkko tai jos täällä se kirkko. Joo, me käytiin kai tuolla aukealla äsken. Mä voin laittaa siitä kirkosta kuvan tohon. Joo, sitten viimeinen on tällainen sydämenmuotoinen. Nää on varmaan tää lompakkoita jotain. Tässäkin lukee Milana. Tää on tällainen, tää on vähän oudon näköinen, mut juu. Sitten seuraavaksi on tällainen avaimenperä. Siis siinä lukee, että se maksaa 5,99, mutta tää maksaa joku, olisi 3-4 euroa vaan. 4 euroa, vai 3. No en muista, mutta tällainen avaimenperä, koska mä siis keräilen mun yhteen reppuun. Seuraa reppuun, niin se on siinä pehmeä avaimenperi. Sitten vaatekaupasta ostoksia. Tällaiset valkoiset kengät mun kevätjuhlamekon kaa. Tällaiset valkoiset. Ihan mun peruskengät. Niin nää ostettiin Primark, juu. Sitten tällainen, mä en tiedä mikä tää on, joku pitkä ihan, en mä tiedä. Mun kevätjuhlan mekon päälle, tää ostettiin Mangosta. Täällä oli hirveästi vaateliikkeitä ja kaikkia. Liikkeitä, mutta joo.
Siinä oli ainakin tämän päivän ostokset. Me mennään huomenna vielä jonnekin ostoskeskukseen, niin katsotaan sitten. Siis johonkin vanhan ostoskeskukseen, jos ei varmaan ole mitään, mutta kuin jotain vaatteita, mutta katsotaan, että tuleeko sieltä vielä jotain, mutta jos tulee, niin mä kyllä laitan tänne. Kerron. Me käytiin syömässä ja ihan normaalissa ruokakaupassa ja nyt ostettiin vähän karkkeja. Nyt mennään hotellille. Mä huomasin täällä sangolla kolikon. Otetaan se. Ja on apua. Se on 1 sentin kolikko. 1 sentin kolikko. Nyt mennään. Joo. Ai. Semmoinen tyyppi, niin se päätti. Täällä on vähän tällainen, että mennään 100, mitä me ollaan rinnalla ja sitten sitruksella ja jäätelöä taas. Tää on taas sitruuna, joku kai sitruuna tai sitten lime. Täällä vähän satelee ja mut onneksi sateenvarjoa, koska tää on viikopäivä täällä, kun me lähdetään. Niin siis mennään karkkikauppaan ja sit hotellille. Mä taas kuvaan vähän myöhään, mutta taas jäätelöä. Mä söin tästä jo. Mun ehdottomasti lemppari varmaan tällä reissulla on niin mansikka ja sitruuna. Nyt mennään takas hotellille. Mitä se oli? Kello on kohta 4 ja mennään 0. Lähdetään. Tuossa maksoit. Ja nyt mennään. Nyt ollaan lentokentällä ja taksikyytti oli hyvä. Nyt ollaan Helsingissä ja sitten mennään 2 tunnin automatka vielä kotiin. Käydään syömässä ja jatketaan sitten matkaa kotiin. Mä en varmaan enää kuvaa mitään, koska mä en varmaan jaksa, niin nähdään seuraavassa videossa. Mä en osaa koskaan lopettaa mitään videota tai aloittaa, koska mä en ole varmaan tätäkään videota vielä kertaakaan niin mitenkään aloittanut, mutta mennään syömään.